Hei upea, mä oon Laura ja sä kuuntelet Roihupodia. Let's go! Tänään mun kanssa keskustelemassa on multi-instrumentalisti ja säveltäjä Anni Kirönen. Anni on erikoistunut työssään hoitavan instrumentaalisen rentoutusmusiikin säveltämiseen sekä intuitiivisen itseilmaisun valmentamiseen. Hei ihana! Hei! Ihanaa, että lähdit munkaan äänittää tätä jaksoa. Kiitos, kun sain tulla vieraaksi. Anni, sä oot multi-instrumentalisti ja säveltäjä. Ja sun erikoistuminen on nimenomaan hoitavaan instrumentaaliseen musiikkiin. Kyllä. Ja sen lisäksi sä valmennat intuitiivisen itseilmaisun parissa. Kyllä. Joo. No, toi intuitiivinen itseilmaisu on jotain semmoista, mistä mä haluan sunkaan puhua tänään. Mahtavaa. Joo. Mistä se intuitiivisuus on sulla itsellä niin kuin lähtenyt? Eli tavallaan, onko sä käynyt jotain musiikkiluokkaa tai konservatoria tai jotain tavallaan, että sä oot irrottanut musiikista vai mikä on saanut sut tällaisen luovan alan ja tekemisen äärelle? Onko se liian iso kysymys? Ei sinänsä. Siis periaatteessa joo, mutta sitten toisaalta ei, koska ehkä se hyvin pohjustaa tavallaan sitä mun taustaa. Et mulla on pitkä musiikkitausta. Mä oon niin pienestä asti, 3-vuotiaasta asti aloittanut niin pianon soitolla ja sit siitä siirtynyt mä oon kasvanut klassisen musiikin parissa. Et mä soitin 8 vuotta klarinettia puhelinorkesterissa ja sitten mä kävin sellaisen... Se ei ole varmaan kovin intuitiivista. Ei oo, joo. Mut mun piti tavallaan kokea se toinen puoli siitä, joka on se tietyllä tapaa hyvin struktuurinomainen, nuotit luo esim. Sulle raamia ja silleen. Ne on sääntöjä. Niin, siinä on tavallaan se kapellimestari ohjaa sitä orkesteria, sulla on nuotit, sä tavallaan soitat ja ilmennät sitä musiikkia, mutta se musiikki on silloin jonkun toisen, tiedätkö, luomaa. Ja siihen on jo olemassa tavallaan tietty kaava, miten se menee niin, oikein. Kyllä, että siinä tavallaan joku toinen ulkopuolinen ihminen ohjeistaa sulle, mitä me tehdään ja miten se tehdään. Ja se on hyvin tavallaan tekniikka pohjasta, tekniikkaan fokusoitavaa. Mä koin silloin, mulla tuli jossakin kohtaa lukiossa, muistaakseni lukion ekalla mä lopetin klarinettisoiton. Ja mä olin silloin nuorisoteatterissa, mä olin lukiossa musiikkiteatterin linjalla, että me valmistettiin aina vuosittain musikaali. Joo. Mä tanssin laulua ja näyttelin siellä. Ja olin 4 vuotta niissä musikaaleissa. Niin sit jossakin kohtaa siinä tuli mulle sellainen, että musta oli tavallaan imetty pois se aito luomisen ilo. Että mä olin kyllästynyt siihen. Mä en jaksanut enää harjoitella mun soittoläksyi, klarinettiläksyi ja en jaksanut mennä soittotunneille. Et jotenkin se oli niin tavallaan tekniikka fokusoitunutta. Ja sit samaan aikaan mä ihailin niitä tyyppejä, jotka meidän orkesterissa soitti improvisoiden. Että niille tuli joku osuus siitä vaikka jostakin kappaleesta, että ne sai improvisoida. Joo. Ja sitten mä katsoin silleen, wow, että ensinnäkin miten joku on noin taitava. Joo. Ja toiseksi, että miten se uskaltaa tehdä sitä. Siis mä oon aina itse ihaillut myös semmoista heittäytymistä. Ja mä saan jotenkin hirveän hyvin kiinni tosta fiiliksestä siitä, että tavallaan se, että sä et ole jaksanut harjoitella enää niitä läksyjä. Mä oon itse harrastanut myös teatteria nuoresta asti ja musiikkia myös ja käynyt kitaratunneilla ja laulutunneilla ja saanut jotenkin semmoisen, että mulla ei ole ikinä ollut niissä semmoinen vapaa olo. Mulla on aina ollut tosi kahlittu olo silleen tiettyyn tapaan luoda tai toteuttaa jotain. Kyllä. Ja koskaan ikinä ennen
paitsi niin kuin nyt ehkä tässä aikuisuuden kynnyksellä, ja mä oon itse asiassa hyvin vahvasti tälläkin hetkellä sen äärellä, että on alkanut löytää ehkä semmoista niin kuin omaa minuutta. Ja onko se sitten niin kuin, just sitä intuitiivista? Niin, tavallaan silloin kun, siis mä oon joskus tästä kirjoittanut someen, että semmoisen tekstin, että niin kun, silloin jos se tavallaan määritelmä tulee ulkopuolelta, niin silloin sun niin kun sielu ei pääse laulaa sitä omaa kaunista lauluaan. Että sen tavallaan sen sointi kaikuu vaimeesti semmoisessa ahtaassa laatikossa, niin kuin sä sanoit noista. Niin kun, että se olisi ikään kuin kahlittu. Joo. Wow. Niin sit se tavallaan intuitiivinen itseilmaisu on mut niin kun vapauttanut siihen. Ja tällä hetkellä kaikki mitä mä luon, niin mä en soita mistään nuoteista. Ja nyt disclaimerina haluan sanoa, että niin kun tommonen klassinen musiikki tai orkesterisoittaminen ei ole niinku, kyllä mä edelleen tykkään siitä, mutta tavallaan niinku, että se ei sopinut mulle. Se ei ollut se mun tie, vaan mä halusin enemmän sitä vapautta ja luoda sitä niinku mun omasta sydämestä ja sielusta käsin lähtöisin olevaa niinku, musiikkia ja ilmentää sitä luovaa energiaa, joka haluaa niinku virrata minun kautta ja niiden mun lahjojen kautta maailmaan. Ja mä näen, että eihän ne ole toisia niin poissulkevia, vaan ne tukee toisiaan. Just nimenomaan tukevia. Kyllä. Että tavallaan varmasti sellaiselle ihmisellekin, joka on niin kuin hyvin semmoisen strukturoidun musiikin, tavallaan nuottiorientoidun version äärellä, niin tekisi tosi hyvää myös niin kuin ihan täysin päästää irti siitä ja vapauttaa ja katsoa, että mitä sieltä niin kuin itsestään oikeastaan musiikillisesti esimerkiksi kumpuaa. Ja tämähän on hirveän metaforallista siis niin kuin ylipäätään ihmisyydessä ja siinä, että jos sä oot niin kuin oravan pyörässä ja sä teet 8-5 duunia ja sit sä haet lapset päiväkodista ja menet kotiin ja sit sulla on tunti niiden kanssa aikaa ja sit teet ruuan siinä ja pesät pyykit ja niinku tämmönen oravan pyörä tavallaan, että sä oot koko ajan siinä tietyssä vähän niinku hevoslaput silmillä meiningissä. Niin sit tavallaan semmonen, että entä jos irrottaudutaankin hetkeksi täysin siitä ja katsotaan, että onks tää mun tapa esimerkiksi elää tätä mun elämää. Onko se mun näköistä? Onko se semmoista elämää, mitä mä haluan elää? Ja sit mä koen, että siinä on kyse myös sit tasapainosta, että periaatteessa niin kun, jos tätä haluaa jakaa tälleen, niin että se intuitiivinen itseilmaisu on enemmän sitä feminiinienergiasta lähtöisin olevaa luomista, kun taas sitten se niin kun, jonkin ulkoisen perässä, tai niin kun, enemmänkin ehkä niin, että siinä on sulla ne raamit ja struktuurit, tässä tapauksessa vaikka ne nuotit, niin se on sitten se maskuliini enemmän, kun ne voi sitten niin kuin tukea toisiaan. Ja mä koen, että mulla on nyt silleen, että kun mä oon saanut sekä sen puolen ja nyt tämän niin kuin intuitiivisen puolen, niin nyt ne niin kuin yhdistyy. Joo. Palataan vielä sen äärellä, että miten se tavallaan intuitiivinen matka sun elämässä, miten sä oot päätynyt nyt niin kuin tähän pisteeseen, että sä oikeasti jopa valmennat toisia ihmisiä löytämään sinne sun intuition äärelle? Joo, no mä jotenkin, siis mulla se on tullut niin kuin mun ehkä pohjakosketusten kautta, että on pitänyt käydä semmoinen oma sisäinen matka ja kokea ne tietynlaiset niin kuin oppiläksyt tässä elämässä, jotta on pystynyt kuoriin niitä niin kuin rajoitteita ja esteitä mun niin kuin ympäriltä pois, jotta niin kuin on enemmän tilaa ja tulee se mun aito minuus jotenkin pääsee esiin ja se sielu. Ja niin kun, mä oon mennyt tosi ääripäitten kautta niin kun monessa elämän osa-alueessa ja sitä kautta niin kun sitten alkanut löytää aina sinne niin kun tasapainon puolelle. Joo. Ja just se, että kun on alkanut niin kun enemmän löytää yhteyttä omaan kehoon ja niin kun harjoittaa tietoista läsnäoloa, niin sitä kautta sitten myös se intuitio pääsee tulemaan niin kun läpi. Ja mä oon käynyt tiettyjä niin kuin valmennuksia musiikkiin liittyen tai mentorointeja. Yksi oli semmoinen tosi merkittävä, semmoinen kuin Rosa Hart. Hän oli mun niin kuin laulumentori ja olin semmoisessa 5 vuoden isoäänivalmennuksessa. Ja ihana iso ääni. Niin, joo kun mulla tuli semmoinen piste, että niin kuin laulutunneissakin, että ei jumalauta, että niin kuin, jos
keskittyy vaan tähän tekniikkaan, niin mä menen ihan lukkoon tavallaan, että jos pitää keho asettaa johonkin tiettyyn linjaan, niin mä oon ihan silleen niin kuin lukossa. Joo. Ja ei sieltä mikään pääse niin kuin virtaan, että se vaan niin kuin puristaa kurkkua. Joo. Niin sitten tuossa Rosan valmennuksessa oli niin kuin se kehollinen lähestymistapa, tai niin kuin kehollis-energeettinen työskentely. Wow. Ja mä muistan yhden valmennussessarin, niin sen jälkeen mä hetken aikaa olin niin kuin siinä meditatiivisessa tilassa. Ja mä muistan sen hetken, kun mä en ole koskaan ollut niin ankkuroituneena mun kehoon kuin silloin. Ja silloin mä aloin saamaan, niin kun, mä kuulin tavallaan mun sisältä jostain tosi syvältä melodian ja sitten runon sanat. Ja mun piti kirjoittaa ne paperille tälle, että tässä on nyt joku semmonen niin kuin viesti. Wow. Ja sit mä äänitin myös sen melodian. Niin se oli jotenkin semmonen ehkä niin kuin turning point. Joo. Että tää on nyt ollaan niin kuin jossakin herkullisen niin kuin jutun äärellä. Jotain, mitä sä et ole koskaan niin, mihin mä en ole vielä niinku saanut koskettaa. Toi jotenkin herättää musta semmoista ajatusta siitä, että niin, mä puhun paljon siitä sisäisestä lapsesta. Juu. Ja siitä meidän ytimestä ja palosta ja liekistä ja roihu tulee nimenomaan siitä sisäisestä roihusta, mikä mä näen, että meistä jokaisessa on syntymästä lähtien. Ja kun me kasvetaan elämän myötä, niin on paljon asioita, jotka yrittää tukahduttaa ja sammuttaa ja pienentää sitä meidän liekkiä. Ja jotenkin niin se, mitä mä kuulen tossa, on se, että toi on antanut sulle luvan mennä takaisin sun oman liekin roihun äärelle selkeästi. Todellakin. Ja mitä siellä niinku kumpus, jos sanoin siitä sisäisestä lapsesta tavallaan, tunsitko sä semmoista jotain niinku yhteyttä siihen tavallaan todelliseen ittees ehkä? Koska se on ehkä se, mitä mä kuulen. Joo, mä koin niinku, että se ääni, jonka mä kuulin mun sisältä, niin se oli, tää voi niinku kuulostaa oudolle ja tää on vaikea selittää. Hei, tässä podissa saa kuulostaa ihan vitun oudolta. Ihan sama, antaa tulla. Mut niinku se oli tavallaan niinku jonkun naisen ääni, joka oli niinku jotenkin tosi syvällä minussa, jossakin semmosessa, ei nyt onkalo, vaan joku semmonen luola. Joo. Niinku luolassa. Ja se niinku kaikui sieltä tavallaan ylöspäin. Ja sit se oli kuitenkin niinku periaatteessa mun oma ääni. Ja se meni tälleen, että unohdettu on tämä ikiaikainen tieto, joka vaiettuna huutaa nimeäsi. Kuuletko sä kutsun tuon jumalaisen, ikiaikaisen? Mä menin kylmät väreet. Siinä oli niin paljon poveria ja sellaista niinku mystistyyttä ja sellaista... Pitää oikein oikasta, kun... Mitä? Sellaista niinku ikiaikaisuutta. Wow. Ja mä olin siinä vaiheessa jo niinku ollut jo pidemmän aikaa sillä mun henkisen kasvun polulla. Joo. Ja niinku itsensä kehittämisen polulla. Ja just siinä pisteessä, että mä olin niinku imennyt itten ihan sikana niinku tietoa, opiskellut ja niinku tavallaan henkisyydessäkin sä voit niinku ajautua siihen semmoiseen itsensä kehittämisen luuppiin. Että sä vaan jatkuvasti niinku etit sitä tietoa, mutta mikään ei... Se ollaan tosi ylätasolla niin, silloin, siellä, eikä... Niin, päässä, että mikään ei integroidu todellisuuteen ja siihen sun kehoon. Just näin. Niin siinä tuli niinku semmonen joku klikki. Mitä sä teit tällä tiedolla, tällä kokemuksella? Mitä sä lähdit ammentaa tästä? Oliko tää se sun portti? Oli varmaan joo. Mä en muista, oliko tän jälkeen sit se, että mä menin äänimallihoitajakoulutukseen. Ja sit sitä kautta mulle avautui niin kun ne hoitavat instrumentit. Että mä löysin handpanin, natiiviamerikkalaisen huilun. Eli... Avaa vähän, mitä hoitava instrumentti, mitä se tarkoittaa? Ne välittää tietynlaista energiaa, niissä on tietynlaisia niin kuin yläsävelääniä, harmonisoivia taajuuksia, niin kuin puhutaan hertseistä. Mun esimerkiksi soittimet on useimmat 432 hertsin taajuudelle niin kuin viritetty ja valmistettu, ja ne tavallaan silloin
esimerkiksi vähentää ahdistuneisuutta ja luo sitä tietynlaista harmoniaa. Ja tavallaan, ehkä mitä mä oon ymmärtänyt, niin koska meidän keho, no me ollaan suurimmaksi osassa vettä. Kyllä. Ja tavallaan se, miten niin kun, se musiikki ja se just nimenomaan se taajuus, niin se värähtelee siis meillä ihan jopa solutasolla. Kyllä, varsinkin jos laittaa niin kuin äänimalliot vaikka sun kehon päälle, niin jos ihmisestä on noin 70% muistaakseni vettä, ja sitten ääni kulkee vedessä, oliko se 4 kertaa nopeammin kuin ilmassa, niin sit se, kun se malja on sun kehon päällä ja sitä soitetaan, niin sun solut värähtelee siellä jatkuvasti. Ikään kuin, jos mä nyt laittaisin tähän maljaan vettä ja mä lähtisin pyörittämään sitä, niin se vesi rupeaa poreilemaan. Niin se sama niin kuin, efekti käy sun soluille, kun sua hoidetaan. Et sit samalla ne myös hoitaa totta kai sitä meidän energiakenttää niin kuin puhdistavasti. Joo. Ja tää on niin maaginen teema ja aihe niin kuin ylipäätään. Mä oon aina koko elämäni hakenut lohtua ja semmoista turvaa musiikista. Ja itselle muun muassa semmoset, ehkä kun sä mainitsit tosta sun kokemuksesta siitä syvästä, että sä oot päässyt käsiksi itseäsi ja siihen sun syvään voimaan, mikä sieltä on kummunut, niin mä menen jotenkin palaan semmosiin muistikuviin, kun mä oon ollut jossain rappukäytävässä tai jossain semmosessa, esimerkiksi nyt itse asiassa viikko sitten olin tyhjässä asunnossa ja siellä jotenkin sen äänen vapauttaminen, kajauttaminen niin kun ja sitten kun pääsee semmoiseen flow-tilaan, että vaan jotenkin antaa oman äänen virrata ja tulla, niin ne on ollut mulle semmoisia hetkiä, kun musta tuntuu, että mä pääsen johonkin. Että tavallaan mä tunnen sen koko mun äänen värähtelyn. Kyllä. Ihan niin kuin varpais asti tavallaan, että se, niin kuin mun koko keho soi. Kyllä. Meidän kehot on ihan valtavan upeita soittimia. Joo, ja tää on niinku, mua itteni kiinnostaa niinku omalla äänellä niin kuin itseni hoitaminen ja parantaminen. Joo. Mä voin pelkästään mun omalla äänellä hoitaa itseäni. Joo, koska me ollaan kykeneviä tuottamaan nimenomaan siitä taajuutta ja ääntä. Ja meillä jokaisellahan on nimenomaan se ainutlaatuinen ääni. Ja meidän oma niin sanottu taajuus ja tunnettuus siinä äänessä. Tämä on mun mielestä hauska, koska mä muistan ala-asteelta siis semmoisen hetken, että meidän luokanopettaja väitti, että ihminen ei voi tunnistaa niin kuin tiettyä määrää niin kuin ihmisten ääniä. Ja jotenkin tälleen, mä sanoin, mä oon ollut silloin ehkä joku 3-luokkalainen, 4-luokkalainen. Mä muistan, että meillä oli rinnakkaisluokka vielä silloin, että oli niin kuin isompi määrä oppilaita. Ja mä sanoin, että mä oon eri mieltä, että mä oon ihan varma, että mä tunnistan joka ikisen meidän luokan oppilaan äänen. Mä väitin sille jo silloin vasta, mä oon ollut aika semmonen vastaan väittäjä, kyllä. Mutta sitten meidän opettaja oli, että okei, katsotaan. Testattiin. Mä menin istumaan luokan eteen, selkä kaikkiin päin, kaikki muut meni sekaisin jonoon mun taakse. Yksi kerrallaan jokainen sanoi yhden sanan, saman sanan siis. Se oli tyyli joku mustikkapiirakka. Ja sanoin sen sanan ja mun piti sanoa, kuka sen sanoo. Ja mä sain kaikki oikein. Noin. Mun mielestä se on niinku ihan naurettavaa väittää, että niinku, ettei meissä olisi tavallaan, että jotenkin, siis meidän äänet on niin uniikkeja. Niin. Niin tossa mennään jotenkin myös siihen, miten mä jotenkin kiteytän, tai semmoisen, siis siihen kuinka upeeta se on. No, ehkä mä sanon sen, että se on upeeta, että sä sanot, että meidän ääni voi hiilata jo meidän niinku omaa kehoa. Kyllä. Niin se on ihan valtavan upea niinku aihealue. Miten, ootko sä käyttänyt tätä? Ootko sä jotenkin käyttänyt sun omaa ääntä niinku oman hyvinvoinnin tukemisessa? Joo, mä oon ehkä itse siinä vaiheessa, että mä oon niinku syventymässä tähän. Mä niinku tutkin sitä. Seuraan esimerkiksi somesta sellaista kuin Merja Valve. Hänellä on niinku tämmönen, hän on kirjoittanut kirjankin tästä niinku voimauttavasta äänestä. Joo. En nyt muista millä nimellä se kirja oli, mutta ei mitään, laitetaan tähän. Hän niin kuin siinä kirjassa puhuu just tästä, että niin kuin siitä oman äänen parantavasta voimasta. Ja siihen on olemassa erilaisia niin kuin tavallaan tapoja, millä sä voit
tavallaan hakea sitä kehosta sitä tiettyä taajuutta. Niin kun yhdistyä siihen. Jos sulla on vaikka joku kipu jossakin, tavallaan laskeudut sen tasolle. Etit sen niin kun värähdetason. Missä se kipu on, että sä tavallaan löydät sen, mikä siinä resonoi. Niin. Kohdistat sun huomion siihen ja sit sä rupeat tavallaan käyttää sun ääntä. Joo. Ja hengitystä ja ehkä liikettäkin. Mä rakastan tätä aihetta ja teemaa sen takia, koska siis mä en voi sietää nykyyhteiskunnassa semmoista niin kuin mä nyt sanon suoraan, mutta semmoista lääkäreiden haippia ja semmoista niin kuin medikalisaation valtavyöryä. Ja sitä, että me niin kuin hoidetaan ihmisiä lääkitsemällä ja muulla. Meillä on ihan helvetisti parempia keinoja hoitaa itseämme ja meidän kehoa. Ja ylipäätään se, että nykypäivänä kuinka isosti ihmiset on vaan niin irrallaan siitä omasta kehosta. Ja se kehomieliyhteys on niin katki. Kyllä. Ja jos se kehomieliyhteys on katki, nimenomaan niin kuin säkin puhuttiin siitä ylätasosta, että niin kuin haetaan vaan ratkaisuja ja yritetään selvittää asioita niin kuin täällä tasolla ilman, että me integroidaan oikeasti mitään sinne keholliselle tasolle, niin että mikään ei oikeastaan muutu, jos me ollaan vaan täällä ylätasolla. Niin sitten tässä on taas tämä, että sulla on joku oire, vaikka nimenomaan joku jumitila tai muuta. Ja se, että meillä on niin syvää alkukantaista voimaa, ja semmoista feminiinistä parantavaa energiaa, joka oikein ammennettuna ja hyödynnettynä voi olla niin paljon parantavaa, tai niin paljon parempi parantava keino, kun siis eihän lääke paranna sitä, niin kun sehän vaan hoitaa sitä oiretta, mikä sieltä syntyy, mikä taas sitten mahdollisesti lisää muita oireita. Tuosta sanon vaan sen, että mä oon kokenut sen niin kuin omakohtaisesti sen. Mä muistan edelleen sen hetken, kun mä ensimmäistä kertaa tein voimahengitysharjoituksen. Joo, same. Niin, mä olin silloin, mulla oli ollut semmonen yli vuoden kestävä niin kuin terveyshelvetti. Mä kiersin sairaaloissa, kävin läpi melkein kaikki osastot. Mulla oli niin kuin todella paljon kehollisia ja psyykkisiä oireita, joille niin kuin lääketiede ei mennyt löytää selitystä. Ja mä olin itse silloin niin fokusoitunut siihen, että mulla on niin kuin tää tietty... Niin kuin, olin tavallaan tosi orientoitunut siihen etsimään niitä sairauksia ja niin kuin löytämään totta kai selitystä. Mä en ollut silloin vielä niin auki tälle tavallaan ikään kuin kokonaisuudelle. Ja niin, kokonaisvaltaisuudelle, ihmisen kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille. Niin, että sitten... ja silloin tietysti oli niinku paljon mulla lääkityksiä, joilla yritin niinku hoitaa niitä oireita. Mutta sitten, kun mä tein ekan kerran sen voimahengitysharjoituksen, se oli vielä Maria Nordinin voimahengitysharjoitus. Ja. Mä olin Jyväskylässä, silloin asuin vielä, niin parvekkeen lattialla oli kesä, ja makasin siinä lattialla. Ja eka kertaa mä tunsin, miltä tuntuu niinku energiaa, ja kaikki ne kivut hävisi pois. Ja mä olin niin jossakin 7. taivaassa sillä, että niinku, tavallaan, että musta tuntuu, että mun rajat katoaa ja musta tulee vaan niinku sellaista lilluvaa energiaa. Ja mä olin siis todella kevyt ja hyvä olo. Joo. Tää on ihanaa kuulla sun sanovan toi, koska mun kokemus on ihan täysin sama. Siis ei täysin sama siinä, että mä olisin ollut Jyväskylässä parvekkeella, mutta täysin sama siinä, että se olo, että mun koko kehon ääriviivat katoaa ja kaikki kipu, kaikki tuska, niin henkinen kuin fyysinen, katoaa. Kyllä. Ja se oli ensimmäinen kerta mun elämässä myös, kun mä tajusin meidän oman kehon, meidän oman niin kuin, jotenkin syvältä kumpuavan, parantavan voiman. Kyllä. Ja myös se on ollut mulle itselleni myös semmoinen herättävä hetki siihen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin äärelle ja tavallaan, minkä kautta mä oon myös lähtenyt syventymään yhä enemmän siihen, että mikä ihan oikeasti, minkälaiset toimet ja keinot, mitä me voidaan tehdä itsessämme, meidän kehossa, kehon mielen kanssa yhteydessä, että me voidaan hyvin. Upeata ensinnäkin kuulla toi sun matka ton äärelle, mutta mikä sun motivaatio tämän aiheen niin
äärellä on. Miksi intuitiivinen? mä kysyn tätä nyt sun sielulta. Okei. Niin kuin sun ytimestä. Sielu vastaa. Miksi intuitiivinen itseilmaisu? Miksi se on ei vaan musiikin luojille, muusikoille? Miksi se aiheena on jokaiselle meille ihmiselle? Miksi se on tärkeä? Nousee tämmönen, että niinku, jotta sä saisit ilmennettyä sitä sun todellisinta aitoa itseä, että saisit niinku tavallaan vapaa niistä ulkoisista rajoitteista. Ja sielu vastas. Sielu vastasi, kun sieltä kysytään. Just noin. Siis upea vastaus. Ja nyt mä vien tämän kysymyksen vielä ehkä pidemmällä tai ehkä ajatuksen siinä. Me ollaan sun kanssa puhuttu tästä aiheesta aiemmin. Ja mä haluan nostaa sitä nyt esille myös kuulijoille, että mietitään lapsia. Me ollaan itse oltu lapsia. Ja me ollaan kasvettu tähän maailmaan. Ja nimenomaan niin me puhuttiin, että täällä on rakenteita ja täällä on muita, niin kuin, mitkä ohjaa meitä tiettyyn suuntaan, mitkä tukahduttaa meidän liekkiä, mitkä syö meitä. Jos me mietitään itseämme, sitä omaa pientä lasta, niin kuin, että se olisi nyt se meidän oma lapsi, jota me kasvatetaan, niin miten sä kasvattaisit tätä lasta nyt, kun sulla on tämä tieto tästä intuitiivisesta voimasta? Mä tiedän, että tämä on iso kysymys, mutta tämä tulee nyt mun sielusta. Mutta tavallaan, että mitä sä tekisit niinku toisin? Jos sä mietit vaikka, mä vielä johdattelen vähän, jos sä mietit vaikka niinku koulumaailmaa ja lasten musiikin tunteja. Okei, mä droppaan taas mun sielua. Kysy. Sielu kertoo, kun sielu kysyy. Niin. Tavallaan niin kuin antaisin hänen ilmentää sitä, niin kuin vapaasti sitä, just sitä ydintään. Ja Miten se tietää, mikä se ydin on? Koska mä uskon, että tää aikuisilla on varmaan sellainen kysymys, että mikä ydin? En mä osaa mitään, en mä ole luova, en mä tiedä, en mä pysty tekemään tommosia. Siellä on ne kaikki rajoittavat uskomukset, mitkä on jo tullut. Sen luovan leikin kautta. Oliko se Picasso, joka on sanonut sen, että niin kuin kaikki lapset syntyy taiteilijoina. Haasteena vaan on pysyä taiteilijana, kun me kasvetaan. Joo. Oi, sieltä! Koska siis niin kuin, tämä ulkoinen ympäristö niin kuin, tavallaan raapii meistä pois kaiken sen ytimen, mikä meissä on jo. Sen meidän äänen. Niin, äänen ja sen niinku... Tavallaan meidät koulutetaan pois siitä. Joo. Ensimmäisessä jaksossa mä puhuin omalta kohdaltani siitä, mitä mua on niinku koko elämän aikana oikeastaan sitä mun omaa ääntä ja liekkiä on pyritty kaikin mahdollisin tavoin niinku rajoittamaan ja pienentää. Mä oon ollut liikaa, mä oon liian äänekäs. Kyllä. Varsinkin mä oon ollut liian äänekäs. Mun ääni on ollut niinku niin monelle liikaa. Ja ei vaan se, vaan että mulla on ollut liikaa mielipiteitä, mulla on liikaa kysymyksiä, liikaa ajatuksia. Kaikin puolin aina niin nostettu sitä, mitä on liikaa. Ja silloinhan nimenomaan se mun ydin, niin nykyään mä pystyn katsoa sitä toiselta kannalta, mutta se kokemus on ollut se, että mä oon ollut ihan tukahtunut. Mä en ole saanut olla sellainen kuin mä oon ollut. Ja jos mä mietin kans omaa kysymystä, niin liittyen siihen sisäiseen lapseen, niin kyllä mä näen ihan samalla tavalla kuin sä, että nimenomaan jotenkin en mä tiedä, mä haluaisin huutaa sille lapselle silleen, tai en huutaa tietenkään sille lapselle, mutta niin tavallaan jotenkin, että se kuvaa sitä tunnet, että saada sen niin hyvin voimakkaasti tajumaan, kuinka upea yksilö se on. Joo, ja mulla tuli mieleen tämmönen, että mä sanoinkin tästä sulle silloin, että mitä niin kun koulumaailmassa tarvittaisiin tänä päivänä, niin on tietoisuustaidot. Kyllä. Siis se, että niin kun mun mielestä meille tulisi opettaa niin kun jo koulussa sitä läsnäolemisen taitoa, pysähtymistä, just siitä intuition voimasta, ja että tällainen sussa on, ja näin siihen tavallaan pääsee käsiksi. Kyllä, just sitä. Miten me pysähdytään itsemme äärelle? Koska nykyään varsinkin, jälleen kerran olisi hirveän iso aihe, niin kuin ihan tästäkin saisi omansa. Kyllä. Mutta nimenomaan tämä nykyaika, kun meidän
aistikuormitus on ihan valtavaa. Me ollaan jatkuvasti älylaitteiden äärellä ja tietyllä tavalla, en mä sano, että mä oon täysin älylaitteita vastaan tietenkään, niin että se myös antaa ihmisille paljon, mutta se mihin meidän lapset ja nuoret tällä hetkellä kasvaa, niin ja varsinkin kun miettii, että oli korona-aika, sulkutilat ja muut, kuinka syvälle me mentiin semmoiseen niin kuin virtuaalimaailman ja siellä, eli tämmöisen niin kuin oikeasti, että ei ole sitä kommunikaatiota, ei ole sitä läsnäoloa, ei ole sitä, että me ollaan siellä viestien ääressä ja näpyttelyssä ja suljettuna ja yleensä vielä siis ihan jo fyysisestikin se asento, missä me ollaan, kun me ollaan puhelimella, on, että meidän tämä niinku eli siis se rintakehä ja kurkku ja kaula, me ollaan niinku supussa. Niin. Me ollaan kiinni, me sulkeudutaan ihan toiseen maailmaan ja meidän se fyysinen, mitä meidän keho aistii siinä koko ajan, on sellaista niinku pientä. Että me pienennetään itseämme sinne, kun me katsellaan sitä aina suurta maailmaa sen ruudun läpi. Tuo oli niin hyvin sanottu. Tuli niinku itsellekin semmoinen ting! Se samppu sitten tälleen. Se on mun mielestä niinku valtavan hurja ja jotenkin siis pelottava ajatus jopa. Niin. Koska tavallaan se vastavoimahan on nimenomaan se avautuminen. Kyllä. Ja nimenomaan se, että meidän niinku rintakehä saa tilaa, me saadaan tilaa, meidän ääni saa tilaa, meillä on mahdollisuutta tuoda ääntä kuuluviin. Ja kun sä sanoit tosta, että mitä niinku nykymaailma, mitä koulumaailmassa tarvittaisiin eri lailla. Mä siis ihan itkuu ja raivosin tuossa yksi päivä sitä, annoin vihan oikein tulla, kun mua suututtaa se, miten nykypäivänä me mennään koulumaailmassa niin väärään suuntaan siihen, me tehdään isompia laitoksia, mihin me ängetään vaan enemmän ja enemmän ihmisiä, milloin siellä yksilöt katoaa täysin. Ja sitten me ihmetellään, että miksi niinku tämä oppilas vaikka, että miksi se voikin näin huonosti, tai me huomataan vasta siinä kohtaa, kun pahin on tapahtunut, että niinku, et siellä onkin ollut hätä. Mutta eihän me, jos ei me nähdä yksilöitä yksilöinä, niin eihän me kohdata noita asioita. Eihän me voidakaan nähdä. Ne katoaa sinne massaan. Ja me tuotetaan tämmöisiä massalaitoksia, missä sitten vielä esimerkiksi koulukuraattorina on ollut tämmöisessä koulussa, missä kolmosluokkalaisia, pieniä lapsia, on samassa luokassa 60. 3 jättiskriiniä siinä luokassa. Lapset istuu eri suuntiin. 2 opettajaa. Ja sitten nämä lapset kuuntelee ja tavallaan siellä viitataan ja näin, että se on semmoinen niinku, tavallaan aika autoritäärinen tämmöinen, että niinku kaikki kuuntelee. Ei mitään, mä oon käynyt kattoo sitä ja se on toiminut. Onko se semmoista, mihin mä laittaisin oman lapseni? En varmasti, en laittaisi. Ihan, ja toi kumpaa musta niinku rehellisesti. Ja mä en tuomitse heitä, jotka laittaa, en missään niinku, tavallaan, että joille se on. Ja ei meillä ole varaa aina valita. Siis tämä ongelmahan on nimenomaan yhteiskunnan rakenteessa. Mutta se, mitä mä niin kun, jos mä mietin omaa itseäni, mä oon sentään saanut kasvaa semmoisessa aika pienessä kuitenkin kyläkoulussa, missä silti oli joku 200 oppilasta, mutta kun Hyväslykys nykyään niitä on se 1000 esimerkiksi siinä samassa koulussa. Niin sit se, että mä oon saanut kokea, että mut nähdään. Mutta jos en mä ois saanut kokea sitä, että mut nähdään, niin en mä tiedä niin kuin tavallaan, missä sitä ois. Yksilön näkeminen, yksilöiden kohtaaminen, ihan sieltä pienestä asti. Ja sitten kun me mennään siihen, niin kuin sä sanoit, niistä tunnetaidoista, niin siihen, että se yksilö näkee sen, että hei, että vaikka no jos me ajatellaan tätä, että se systeemi on vaikka se, että ne 60 oppilasta istuu siinä samassa luokassa, niin että niillä jokaisella on se kokemus, että mä oon ihan yhtä arvokas kuin nämä kaikki muut tässä luokassa. Ja että mun äänellä on väliä. Mutta kun tavallaan se, mitä siellä kuulee paljon niin kuin koulumaailmassakin, on sitä Me hyssytellään jatkuvasti, me pienentää sitä ääntä, koska on valtavasti lapsia yhdessä pienessä tilassa. Ja ei sitä meteli kestä. Mulle tuli tuohon liittyen niin kun ruudun kautta sukeltamiseen toiseen maailmaan, joka ei ole kuitenkaan tätä todellisuutta, missä meidän tulisi elää. Niin kun, että täällä se meidän elämä tapahtuu, eikä siellä ruudussa. Niin sitten se, että jos jollakin lapsella tai ihmisellä aikuisella on toive siitä, että hän voisi jättää oman jälkensä tähän maailmaan, tehdä jotakin niin kuin merkityksellistä ja tuoda sen niin kuin oman uniikkiutensa
niin kuin vaikka sen oman luovuuden kautta, niin et sä opi sitä sillä, niin kuin, että sä soitat niin kuin tavallaan ikään kuin jonkin toisen luomaa, niin kuin vaikka niistä nuoteista ja sitä, että niin kuin, me ei jätetä jälkeä niin sanotusti niin kuin toistamalla sitä, mitä me nähdään. Niin. Ja että tavallaan kuinka monen, vaikka potentiaali tällä hetkellä ja tässä yhteiskunnassa jää hyödyntämättä. Ne hukkuu. Ne hukkuu massaan. Ja sit kun sitä tavallaan, ainakin mun sielu janoo aitoutta ja sama. sitä niin kun sielukkuutta, joka oikeasti koskettaa, jolla on myös niin kun lahja parantaa ja jättää myös hyvä jälki maailmaan, niin tavallaan sellainen taide, musiikki, runous, elokuvat, ne niinku aidosti koskettaa. Kun taas sit se, niinku mikä on vaikka valtavirtamusiikki, tää on nyt varmaan aika epäsuosittu mielipide. Anna tulla, hei, Roihupodio all about epäsuositut mielipiteet. Let's do this. Niinku, mä en vaan pysty enkä jaksa kuunnella sitä tavallaan niin sanotusti nykyajan musiikkia. Mä en niinku se ei kosketa mua. Joo. Siinä ei ole tavallaan mitään sanomaa. Kaikki kuulostaa samanlaiselta ja niinku se ei vaan niinku, se ei tunnu missään. Mä siis valitettavasti mä samaistuin hyvin vahvasti. Sen verran sanon, että meillä on ihan valtavan upeita artisteja nykypäivänä myös, jotka on underground. Kyllä. Siis tää valtavirta musiikki, mitä tällä hetkellä tuotetaan tuutista ulos, kuulostaa kaikki samalta. Mut sit käy semmosia hetkiä, kun löytää niinku jonkun tämmöisen nimenomaan underground-artistin, joka tekee sitä musiikkia sieltä syvältä sielustaan, joka ei saa sitä näkyvyyttä ja sitä valtavirtamassaa siihen taustalle. Ja ai että voi mennä syvälle. Niinku. Et kyllä myös nykypäivänä tehdään upeata musiikkia. Ja ei siinä, kyllä mä tanssin sen radiomusankin tahdissa. Kyllä. Mut se mikä niinku erottaa, kyllä sä kuulet, onko se teetetty musiikki massoille vai onko se jotain, mikä kumpuaa jostain muualta, sieltä mistä me ollaan puhuttu. Niin. Et kyllä mä oon samaa mieltä. Kyllä. No me ollaan paljon tässä sivuttu sitä, että miten niinku keho ja tunteet ja mieli ja kaikki. Me ollaan paljon sivuttu niitä tässä, kun me ollaan puhuttu tästä intuitiivisesta itseilmaisusta. Mutta miten se meidän keho ja meidän tunteet, miten ne liittyy siihen intuitioon? Keho on se väylä, jonka kautta niin kun se intuitio saa tavallaan tilan. Tai niin kun, siis kehon kautta sä pystyt virittymään sen taajuudelle, niin kun kuulemaan sen. Jotenkin, että me ollaan niin paljon siellä meidän pään sisällä. Ja se on se tavallaan toinen ääni. Se on se järjen ääni. Ja intuitio kuiskii, että se ei huuda. Että tavallaan oppii niinku erottamaan se oman intuition ääni. Ja onko jotain vinkkiä tähän? Onko jotain, mitä me voidaan niinku esim. Tässä hetkessä antaa meidän kuulijoille? Ja niitä miten kehittää oma intuitio ääntä? Niin. Tai tavallaan, niinku, että jos mä nyt mietin, että pystyisikö mä nyt kuulemaan omasta intuitiosta niin tavallaan jotain vaikka tässä kohtaa. Tai jos mä vaikka ajattelen, että mä kuuntelisin itse tätä jaksoa ja mä pysähtyisin sen jälkeen, niin mikä olisi yksi askel eteenpäin kohti sitä oman intuition kuuntelemista? No mitä mä itse tykkään käyttää, se on niinku ehkä arjessa, niin siis aamusivut. Että kirjoittaa heti kun herää, niin 3 sivua tyyli esimerkiksi, ei nyt tarvii olla välttämättä se 3 sivua, mutta vapaata tajunnan virtaa, käsiin kirjoittaa. Ei ole mitään väliä, mitä sinne kirjoittaa, kunhan vaan kirjoittaa. Ja sitten kun sitä toistaa päivittäin, niin ajan mittaan sieltä rupeaa tulee jotakin niin kuin korkeampaa ohjausta. Mulla se esimerkiksi on mun tavallaan higher self. Se korkein sielu, joka puhuu niin kuin mun kautta. Mä kysyn jonkun kysymyksen, mä saan vastauksen. Tai sit sieltä voi tulla joku runo tai joku tämmönen siis biisin sanat tai jotakin. Joo.
hauskaa, että sä sanoit aamusivut. Aamusivut on itselle ihan super tärkeä osa silleen, musta tuntuu, että mä virittäydyn ihan eri taajuudella koko päivään. Mikä mulla tuli mieleen, niin kuin toinen työkalu, niin ihan tämmönen niin kuin jokapäiväisessä elämässä, että niin kuin suosittelen aloittamaan tavallaan pienesti. Että ihan pienillä päivittäisillä valinnoilla. Se, että jos sä mietit, mitä sä haluat pukea tänään päälle, ota sun eteen sinne 2 vaihtoehtoa ja laita ne tavallaan tälleen sun... Mä teen itse tätä. Joo. Ihan siis, kun mä valitsen mitä ruokaa mä haluan syödä. Mulla on kaupassa 2 vaihtoehtoa, kumman smoothie mä haluan. Mä otan ne tälleen mun eteen ja mä kysyn, että kumpaa mä haluan tänään. Ja se, mihin mun fokus kiinnittyy ensimmäisenä, mä koen, että se on kuin semmonen magneetti, joka vetää koko ajan, jos mä yritän katsoa sitä toista. Niin, nyt jos katsotte videota, niin näette mun pään tälleen, kun se nykii. Niin se vetää koko ajan siihen, mitä mä oikeasti haluun. Joo. Niin sillä tavoin mä aina saan vahvistettua sitä omaa luottamusta siihen mun omaan intuition tunnistamiseen ja kuulemiseen. Ja sit samaa vaikka, jos sä oot menossa töihin tai jos sä oot lenkillä, niin minkä reitin sä valitset? Meiks mä tonne vai tonne? Tee se päätös ja toimi. Just. Ja sit jälkeenpäin katso, että miltä se susta tuntui. Kyllä. Ja mitä se sai sus aikaan. Et sit jos me jäähän liikaa pohtimaan, se tilaisuus meni jo tavallaan periaatteessa. Mä rakastan koska itselleni, mä oon paljon matkustellut yksin. Ja yksin matkustaminen opetti mulle tosi paljon oman intuition äärellä olemista. Ja tavallaan sitä, että mä sanoin itselleni jotenkin semmoista, en mä sitä äänessä sanonut, mä sanoin sisäisesti itselleni jotenkin semmoista ohjetta, että jos musta tuntuu siltä, tai tavallaan, että mee, kato, mitä jos siellä onkin jotain. Ja se tavallaan oli, kun mä kuljen vaikka jotain polkuja pitkin, tai on vaikka kaupungissa ja mä näen jonkun kivan kujan, tai mä näen jotain, ja se kiinnittää mun huomion. Niin se, että vaikka mun reitti olisi eri, mutta jos se on kiinnittänyt mun huomioon, niin mä koen, että siellä voi olla mulle jotain, niin sanotusti. Ja mä koen, että se on vähän semmonen lanka tuossa rintakehässä, mikä tietyllä tavalla nykäsee sua. Että se mulle intuitio on aika paljon sitä, että se silleen vähän nykäsee. Ja se on se hetki, kun sä teet sen päätöksen. Koska jos sä sijaan miettii, että että tuolla olisi varmaan jotain kivaa, mutta en mä mee. Niin se on taas se viesti sun keholle siitä, että mun kiinnostuksen kohde tai mun ajatukset ja tunteet ei ole tärkeitä. Jep. Mehän nimenomaan latistetaan silloin sitä. Että mitä enemmän sä kuuntelet sitä mihin tavallaan se sun rintakehä ja näin sua ns. Vetää, toisilla se voi olla joku muu fiilis. Mulla välillä se on tullut myös vähän semmoisena työntävänä, että ihan kuin joku työntäisi takapäin. Joo. Niin semmoinen, että tota kohti. Sitten jos miettii sitä, että jos sä et mene tavallaan sinne suuntaan, mihin se sun jokin sussa vetää eteenpäin, niin sä et salli itselle silloin mitään hyvää. Joo, just tavallaan, näin. että sä tukahdutat sitä sun elämän energiaa, ilon kokemusta, joka totta kai tekee sit sen, että se pienentää sua ja tukahduttaa sitä sun sisäistä roihua. Just näin. Joka on oikeasti tarkoitettu roihuamaan, ja vaikka esimerkiksi se luova energia sinussa, niin se ei pääse virtaamaan sinuun eikä sinun kauttasi maailmaan, jos sä olet kiinni, etkä sä ole avoin. Kyllä. Jos sussa ei ole tilaa sille saapua. Tai kykeneväisyyttä vastaanottaa sitä. Kun loppupeleissä tää on hyvin yksinkertaista, mikä me kuitenkin unohdetaan tässä maailmassa. Se on tehty meille niin helpoksi unohtaa tää. Niin on kyse yhteydestä omaan itteen. Niin on. Ja siihen tähän hetkeen. Just näin. Että jos pitäisi joku yksi number one vinkki intuitioon, mikä olisi tärkein, niin yhteys sinun itteesi. Joo. Siihen läsnä olemisen tilaan. Ja mä menen tossa vielä yksinkertaisemmaksi siinä, että mä loin tällaisen työkirjan kuin Avain syvempään nautintoon. Kyllä. Ja sen koko työkirjan fokus on nimenomaan aistillisuudessa, Kyllä. meidän aisteissa. Ja jos me mietitään sitä just että me halutaan se yhteys itseen, niin koko yhteys itseen lähtee meidän aisteista. Ja niinkin yksinkertaisesti me voidaan tavallaan laskeutua tai ottaa pieni katsaus aiheeseen, että ihan vaan nyt tässä hetkessä, miltä susta tuntuu
sun esimerkiksi pakaroissa, missä sä istut, onko lämmin, miltä sun kehosta tuntuu muuten, onko viileä, onko kylmä, onko mitä. Sitten tarkastelet tätä, miltä mun kehosta tuntuu itse asiassa. Viet sun huomioon sun sormenpäihin ja alat liikuttelee sitä vaikka sitä kangasta kohden, mikä sulla on päällä, onko se housut tai paita, miltä se tuntuu, miltä se tuntuu sun sormenpäissä, miltä se itse asiassa tuntuu se hyvely niin kuin siinä hetkessä. Hengität syvään ja ulos, mitä mä haistan, miltä se hengitys tuntuu, mitä mä näen, mihin mun katse osuu ja miltä mun suus maistuu. Onko mulla itse asiassa jano, onko mulla nälkä, koska mä oon syönyt viimeksi. Mulla tuli heti semmonen... Ja toi on sitä paluuta oman kehon äärelle. Omaksi valmennuksessa naisten kanssa joka ikinen kerta, kun meillä on yksilötapaaminen. Me aloitetaan tapaaminen aina 5 minuutin semmoisella aistillisuusharjoituksella. Siellä me rauhoitutaan täysin, maadotutaan siihen hetkeen, missä me ollaan. Ja mä oon paljon kysynyt sitä, että miltä se niinku tuntuu tai jälkikäteen ja muuta. Niin tavallaan se, mistä tilasta sä tuut, jos sä tuut suoraan töistä tai sä tuut jostain, tai sä oot, niinku, sanotaan vaikka hyvin tyypillinen tila, että sä siirryt paikasta A paikkaan B. On se sitten työpaikalta salille, työpaikalta ystävän luo, vaikka kahvilaan tai työpaikalta vaikka menet hakemaan lapsia päiväkodista. Niin siirrytkö sä siitä energiasta, missä olet ollut, jos töissä on ollut vaikka huono päivä, niin siirrytkö sä siitä energiasta toiseen tilaan niin, että sä viet sen energias mukanas? Vai otatko sä siihen sen pienen hetken, kun sä pystyt itse vaihtaa ja tavallaan, mikä on semmoinen, niin kuin uudelleen tavallaan lataamaan se sun energian. Että sä tuutkin siihen tilaan ihan täysin auki. Otat vastaan sitä uutta energiaa. Hei, että miltä täällä näyttää, miltä täällä tuoksuu, miltä musta tuntuu täällä olla. Ja tää on sitä itsensä äärelle palaamista siihen, että hei, itse asiassa nyt kun mä menen tähän paikkaan, haluanko mä itse asiassa mennä tähän paikkaan? Tai että onko mun pakko mennä, jos mun on pakko mennä tähän paikkaan, niin millä tavalla mä menen? Mikä auttaisi mua? Niin, mitä se mun keho tarvii? Tai itse asiassa ennen kuin mä menen, niin mun on tärkeää käydä vessassa, juoda vettä, hengittää hetki itteni kanssa. Koska me mennään niin laput silmillä. Ja toi on niinku se ydin tavallaan, niin sanotusti pohja siihen, minkä pohjalle mä lähdin tota työkirjaakin rakentaa harjoituksineen. Että me päästään lähemmäs itseämme. Niin tää on jotenkin tosi kaunista, että tää meidän niinku koko tavallaan keskustelu johti tähän. Me ollaan niin saman asian äärellä. Että vaikka sä valmennat nimenomaan sen luomisen äärellä, niin tietyllä tavalla se aihe on tosi sama. Niin, se on se ydin. Se ydin, mikä siellä on nimenomaan se oma roihu. Joo, ja mulle tulee niinku mieleen tästä kaikesta niinku sana tai tämmönen lause, että art of noticing. Art of noticing, yes. Niin. Kyllä. Se... Mä puhun valmennuksessa roihuidentiteetistä. Roihuidentiteetti itse jo siinä, mitä se tavallaan sanana kuvastaa, niin on nimenomaan se sun sisältä kumpuava roihuidentiteetti. Eli se tavallaan, kuka sä haluat olla. Me kerrotaan ihan todella paljon tarinoita itsellemme siitä, että keitä me ollaan, niin millaisia kokemuksia me määritellään itsemme sen kautta. Mutta mä haluan muistuttaa siitä, että me voidaan aina luoda itsemme uudestaan. Ja tavallaan se, että ei me tietenkään poisteta sitä, mitä on mennyt, mutta me opitaan niistä. Ja tavallaan se, että kun me mennään eteenpäin, niin me ei tarvitse takertua siihen vanhaan. Me voidaan päästä irti ja mennä eteenpäin ja ajatella tavallaan sitä, että tältä mä haluan, että mun elämä tuntuu ja näyttää. Ja tätä kohti mä meen. Ja menemättä nyt sen syvemmin itse roihu-identiteettiin, mutta mulla on tällainen yksi kysymys, minkä mä haluan kysyä sulta. Ja se on se, että mitä sun roihu-identiteetti tekisi nyt toisin, mitä sä teet tällä hetkellä sun elämässä? Minkälaisen askeleen sun roihu-identiteetti ottaisi? Mitä se kertoisi sulle? Siinä oli monta kysymystä, mutta tavallaan mitä sieltä nousee? Mä huomaan, että mulla tulee
ihan ekana niin kuin ajatus mieleen, konkreettinen teko tai suunta, mihin mun pitäisi mennä, mutta mun mieli yrittää blokkaa sitä. Ja tää on niin, noihan se on. Niin. Meidän mieli yrittää blokkaa sitä. Tai tulee koko ajan kysymyksiä, entä jos? Mitä jos? Ootko ihan varma? Ja se on se pelko. Niin on. Joka nousee sieltä estämään sitä liekkiä, pitämään sitä silleen, että älä nyt noin kovin roihua. Niin, meidän pitää hillitä tätä. Sulla voi niinku näpit palaa. Joo. Saat näpeille siitä, kun teet semmosen. Mut päästetään irti hetkeksi täysin siitä. Roihu-identiteetti on myös semmonen, mä kuvaan sitä mun asiakkaalle myös semmosena, että se ei ole nyt. Sen ei tarvi olla nyt kykenevä siihen, mitä se janoaa ja haluaa. Mutta se, että sä näet sen version, niin mitä se roihu-identiteetti? Mikä se on, mitä susta nousee? Mitä se tekisi nyt toisin? Päästäisi irti liiasta kontrolloimisesta. Ja siihen, että niinku luottaa siihen omaan tekemiseen. Eli tavallaan onko se, minkälainen se on? Onko se siellä silleen, fuck it muista, niinku, että nyt mä osaan ja mä pystyn. Onko se sen ääni? Mitä se sanoo? Kyllä, että tavallaan niinku se ounaa sen, mitä se tekee ja niinku pois tavallaan siitä lopputuloksen niinku fokusoimista siihen lopputulokseen, vaan keskittyy siihen tähän hetkeen ja siihen luomiseen niinku sitä kautta. Wow. Mikä sun roihu-identiteetille on tärkeää tällä viikolla? Kuvata mun seuraava YouTube-video. Loistavaa. En malta odottaa. Mä siis rakastan sun videoita. Ja ne on tuonut nyt jo siis niin kuin rauhaa ja semmoista laskeutumista. Niin kiitos siitä. Ja ihan mä mulle. syvältä sydämestäni toivon, että sä vaan jatkat, koska En aio lopettaa. just näin. Vaikka tiedän, että mikään tavallaan menestys täällä ei tule yhdessä yössä. Just näin. Tai se ehkä joillekin voi tullakin, niin, mutta niinku se vaatii kuitenkin aina sitä, että sä toistat. aikaa ja kärsivällisyyttä ja että sä otat niinku vaikka siitä pelosta, epävarmuuksista huolimatta niitä askeleita toisen eteen. Keskityt aina vaan siihen seuraavaan askeleeseen. Kyllä. Kiitos, Anni. Kiitos. Kun sielu kysyy, ei kun sielulta kysyy, niin Niin sielu sielu vastaa. Done.